Naatti mut koska. Oi. Good game. Global Elite. Mä nousin Global Elite. Yes. Tää on niinku dream come true. Miten se sanotaan? Jep. Peli ohi. Peli. Peli pelaat uninstalla. Hieno. Nice. Tupla headout. Siinä se hyppi se viimeinen kyvys. Jää vaan näin. Se on oma. En mä oon varma. Pevu laittaa vaan.